Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa Retta Managementin webinaariin. Meillä on tänään 2 tosi mielenkiintoista puheenvuoroa. Meidän analyytikkomme Anton Takkavuori tulee kertoa meille, että miltä vuokra-asuntomarkkina näyttää nyt Q3-lukujen valossa ja toisaalta kun lähdetään vuotta 2025 kohti. Ja Antonin jälkeen sitten puheenvuoron nappaa meidän vastuullisuuspalveluiden johtaja Ari Taiponen. Ja Ari tulee kertoa meille sitä, että mitä vastuullisuuspalvelut käytännössä on ja minkälainen merkitys niillä on kiinteistön arvoon. Ja nyt ennen kuin päästään itse asiaan, niin muistuttelen siitä, että meillä on tässä webinaarin ajan chatti auki. Eli laittakaa vaan rohkeasti sinne kysymyksiä ja kommentteja, mielellään vastaillaan niihin. Ja sitten vielä sellainen, että jos jotain jää niin kuin haluaa palata näihin asioihin myöhemmin, niin webinaaritallenne tulee sitten vielä kaikille ilmoittautuneille jälkikäteen. Mutta oikeastaan lähdetään heti asiaan. Meillä on mielenkiintoisia puheenvuoroja, niin ei muuta kuin Anton, vuokra-asuntomarkkina, niin ole hyvä. Lämmin kiitos Heidi ja morjesta pöytää meidän webinaariväelle munkin puolesta. Mun nimi on Anton Takkavuori ja työskentelen kiinteistöanalyytikkona tällä Retta Managementillä. Mun aiheena olisi tänään katsoa asuntovuokramarkkinaa tarkemmin. Ja tämän päivän aiheena olisi tosissaan katsoa Q3-lukujen valossa markkinan performointia sekä kiinnittää huomiota siihen, että miltä lyhyellä aikavälillä markkina tulee näyttää vuonna 2025. Tänään katsotaan markkinaa ammattisijoittajan näkökulmasta ja alkuun katsotaan hieman yleisellä tasolla tämän päivän aiheita. Tämän päivän aiheena on katsoa vähän sitä, että miltä markkina tulee näyttää lyhyellä aikavälillä. Ja tähän johdatellaan esimerkiksi sillä, että niin kuin tiedetään, rakentaminen on ollut reilua tässä viime vuosien aikana. Niinkin reilua, että valtiovarainministeriön selvityksen mukaan Euroopassa eniten asuntoja on rakennettu per capita juuri Suomessa. Ja tämä näkyy hyvinkin voimakkaasti nimenomaan tällä hetkellä vaikkapa pääkaupunkiseudulla ja myös lyhyellä aikavälillä. Jos mietitään hetki Q3, niin tyypillisesti Q3 asuntovuokramarkkinaan kohdistuu suurta kysyntää esimerkiksi opiskelijamuuttojen seurauksena ja Q3 olikin hyvää kasvua niin käyttöasteessa kuin myös vuokra-asuntojen kysynnässä. Markkinakommenttien perusteella kuitenkin saadaan vielä odottaa, että esimerkiksi pääkaupunkiseudulla toi vuokratarjonta tulisi vielä sulamaan. Tämä reilu tarjonta on pääkaupunkiseudulla rajoittanut vuokrien kasvua ja tämä näkyy selkeästi myös sitten vuokrien vuosikasvussa, jotka erityisesti pääkaupunkiseudulla on jäänyt varsin pehmeiksi näin lyhyellä aikavälillä. Tämä on hyvä ottaa huomioon, kun katsotaan markkinaa tässä lyhyellä aikavälillä, mutta iso kuva on edelleen niin täällä pääkaupunkiseudulla kuin muissakin suurissa kaupungeissa hyvä ja fundamentit on vahvasti paikallaan edelleen ja katsotaan alkuun tässä materiaalissa sitä, että miltä nuo fundamentit näyttää, joista sitten arvoa tulee tähän kiinteistösektoriin keskipitkälle ja pitkällä aikavälillä. Jos katsotaan alempaa kuvaa, niin siinä näkyy hyvin toi vuokra-asuntojen tarjonta, joka koko Suomen mittakaavassa suli nätisti Q3. Mutta historiallisesti, niin kuin tuosta nähdään, niin Q4 aikana tarjonta on kasvanut reilun rakentamisen siivittämänä, mutta myös sen siivittämänä, että loppuvuonna tyypillisesti vuokra-asuntoja kysyntä hieman laskee. Nyt on markkina hieman erilaisessa asennossa seuraten sitä esimerkiksi, että kun valmistumat rakennushankkeet on alkanut merkittävästi laskemaan. Näitä ja muita aiheita tämän esityksen aikana katsotaan tarkemmin. Jos siirrytään katsoa alkuun näitä fundamentteja, niin luonnollisesti yksi mikä fundamentti merkittävästi vaikuttaa markkinoille, on väestöliikkeet. Niin kuin tiedetään, korona-aikana esimerkiksi Helsinkiin kuntien välinen muuttoliikenne oli hyvinkin pysähdyksissä, mutta koronan jälkeen niin Helsinki on palannut ykköseksi kuntien välisessä nettomuutossa. Ja tuosta listalta löytyy myös muita suuria kaupunkeja ja niiden kehyskuntia. Sitten jos mietitään maahanmuuttoa, niin tästä ykkösinä on selvinnyt ja päässyt erityisesti suuret kaupungit. Ja jos katsotaan kokonaisnettomuuttoa, niin sieltä löytyy noin C6 eli 6 suurinta kaupunkia kärjestä.
keskipitkällä ja pitkällä aikavälillä odotuksissa on, että nämä kaupungit tulee olemaan selkeitä voittajia muuttovoitossa myös tulevaisuudessa. Tässä on hieman MDI:n ennusteita väestön kasvun osalta, että missä väestö tulee kasvamaan ja missä vähenemään tässä seuraavien vuosikymmenten aikana. Skenaariosta riippumatta niin voittajia tulisi ennusteiden mukaan olemaan suuret kaupungit ehdottomasti, mutta myös kehyskunnat. Kaikki ei halua asua suurissa kaupungeissa ja se näkyy tässä selkeästi. Hyvä kuitenkin muistaa, että myös pienissä kaupungeissa tulee olla voittajia. Seuraavina vuosina ja vuosikymmeninä tulee korostua ehdottomasti se, että mitä kaupunki itse omilla toimillaan tulee tekemään oman vetovoimaisuudensa lisäämiseksi. Aletaan pikkuhiljaa siirtyä itse tuohon markkinaan, mutta katsotaan vielä tosissaan rakentamista hieman tarkemmin. Niin kuin tiedetään, rakentaminen on supersyklinen toimiala ja tästä näkee selkeästi sen. Optimaalista olisi pitää toi rakentaminen tavoitetason, eli koko Suomen mittakaavassa tuossa 30 ja 35 000 aloituksen välissä, mutta niin kuin tiedetään, niin se on käytännössä hyvinkin vaikeaa, jopa mahdotonta. Nyt ollaan markkinalla nähty se, että noi valmistuneet rakennushankkeet on laskenut tavoitetason alapuolelle ja seuraavien vuosien aikana ei valmistuneissa rakennushankkeissa tulla näkemään kasvua sen johdosta, että aloitetut rakennushankkeet sekä myönnetyt rakennusluvat on edelleen hyvinkin matalalla tasolla. Aloitettujen rakennushankkeeseen odotetaan pientä kasvua tämän vuoden lopussa ja vuoden 2025 aikana sen ennakoidaan lähtevän myös pienen kiihtyvän kasvun, mutta kokonaisuudessaan niin nuo aloitetut rakennushankkeet tulee pysyä vielä ensi vuonna hyvin matalalla tasolla. Tässä on hieman rakennusteollisuuden uusimpia ennusteita siitä, että missä toi rakentamisaloitukset tulisi asuntojen osalta ole ensi vuoden osalta. Eli aikaisemmassa ennusteessa ne oli 23 500 ja uusimmassa ennusteessa niitä vedettiin hieman alaspäin, eli tuonne 20 000. Eli selkeästi tavoitetason alapuolella. Tämä ennakoi sitä, että asuntojen valmistuminen tulisi olemaan kasvussa aikaisintaan 26 eikä merkittävää tarjonnan lisäämistä odoteta ennen vuotta 27 ja täällä on tietenkin vaikutuksia myös sitten vuokramarkkinan tarjonnan kasvuun. Sitten jos spekuloidaan hetkeä asuntojen hintoja, jotka luonnollisesti vaikuttaa hyvinkin merkittävästi tähän vuokramarkkinaan ja sen dynamiikkaan, niin jos katsotaan tässä kuvaajassa, meillä on vasemmalla tämän vuoden hintaennusteita. Eri pankit on ottanut hintaennusteita hieman alaspäin, miten odotetaan tämän vuoden hintojen kehittyvän. Mutta sitten jos katsotaan vuoden 2025 hintakehitystä vanhojen asuntojen osalta, niin siellä ollaan otettu ennusteita ylöspäin, eli varovaisen positiivisia uutisia tässäkin. Jos mietitään kuitenkin hintahuippuja, jotka tehtiin vanhojen asuntojen osalta vuonna 2021, niin näihin esimerkiksi OP ei ennakoi, että päästäisiin aikaisintaan 27 mahdollisesti vuonna 2028. Taloustilanteella on luonnollisesti hyvinkin suuri merkitys tähän ja sellaisella taloustilanteen positiivisella kehityksellä voitaisiin saada kuluttajan fiiliksen ylöspäin ja sitä kautta myös saada lisääntyvää kysyntää esimerkiksi yksityisten sijoittajien asuntoostoihin liittyen. Toinen tekijä, mihin toi taloustilanne vaikuttaa, niin luonnollisesti on häätöjen määrät, jotka viime aikoina on puhuttanut otsikoissa hyvinkin voimakkaasti. Tässä on hieman dataa siitä, että miten häätöjen määrät on kehittynyt viime vuoteen nähden ja koko Suomen mittakaavassa häätöjen määrät on lisääntynyt noin 15% ja suurissa kaupungeissa, missä asumistukien vaikutus asuntovuokramarkkinalla on hyvinkin suuri, niin näissä alueilla sitten ollaan mahdollisesti nähty suurempiakin häätöjen kasvuprosenttia. Esimerkiksi Helsingissä ja Espoossa noin 25% kasvua viime vuoteen nähden. Eli tämän takia on syytä jäädä seuraamaan myös ammattimaisten sijoittajien sitä, että mihin taloustilanne tulee kehittymään. Sillä on hyvinkin suuri merkitys siihen, että mihin nämä tilastot
tulee tässä kehittymään ja odotuksessa on, että häätöjen määrät tulisi vielä loppuvuotta kohti hieman tästä kasvamaan. No sitten jos siirrytään pikkuhiljaa katsomaan tätä markkinan performointia ja sitten katsoo vähän sitä, että mihin oltaisiin vuonna 2025 menossa, niin hyvä huomioida se, että Q3 tyypillisesti hyvä kvartaali asuntovuokramarkkinoilla ja se näkyy tässä. Eli noi kulmakertoimet käyttöasteiden kehityksessä oli Q3 suurissa kaupungeissa nätillä tasolla. Poikkeus tästä oli Vantaa, jossa toi vuokrien kehitys on hieman lagannut tämän vuoden osalta. Q4 tyypillisesti käyttöasteet on hieman laskenut ja hyvä jäädä tätäkin seuraamaan. Toisaalta, jos mietitään markkina-asentoa tällä hetkellä, niin poikkeuksellinen tilanne esimerkiksi viime vuoteen verrattuna on se, että tarjonta ei tässä markkinassa enää odoteta kasvamaan yhtä paljon ja tämän takia niin tuon Q4 lähdetään asteittain paremmista näkökulmista vuokramarkkinan kannalta. Sitten jos mietitään pääkaupunkiseudun kehitystä huoneistotyypeittäin ja kun katsotaan käyttöasteita, niin tästä saadaan kaksijakoisia tulkintoja. Eli jos käyttöasteita verrataan tuohon Q2, niin käyttöasteiden kehitys oli hyvinkin nättiä. Mutta sitten mä oon tuohon punaisella nuolella merkinnyt noita viime vuoden vastaavia ajankohtia, niin siihen verrattuna niin kokonaisuudessaan hieman jäätiin käyttöasteiden kehityksestä. Mutta jos katsotaan sitten yksiöiden kehitystä, niin sieltä nähtiin jopa pienoista nousua käyttöasteiden kehityksessä nyt Q3 viime vuoden vastaavaa ajankohtaa verrattuna. Tietenkin jos teoreettisesti miettii, niin tämä asumistukien leikkaukset pitäisi sataa noin teoriassa tällaisten pienempien asuntojen ja ehkä vanhemman rakennuskannan asuntoihin niitä käyttöasteita nostettavasti, mutta vaikka yksi kvartaali oli hyvä tässä yksiöiden käyttöasteiden kehityksessä, niin ei voi mitään trendiä vielä johtaa. Eli tätä asiaa on hyvä jäädä vielä seuraamaan tilastojen valossa vielä hieman tarkemmin. Absoluuttisesti vielä käyttöasteet pääkaupunkiseudulla suhteellisen pehmeällä tasolla. Keskipitkällä ja pitkällä aikavälillä odotetaan, että tähän kuitenkin tulee esimerkiksi muuttoliikkeen myötä sitten jopa merkittävä nousupainetta. Yksi syy, miksi pääkaupunkiseudun käyttöasteet on vielä lagannut ja muita suuria kaupunkeja perässä, niin on absoluuttisesti tarjonnan kasvanut määrä. Eli tästä vasemmasta kuvaajasta nähdään se, että tuohon vuoteen 2019 tasoon verrattuna, niin vuokra-ilmoitukset määrät on kasvanut jopa moninkertaiseksi. Tyypillisesti Q4 käyttöasteet on lisäksi vielä kasvanut. Nyt kun tiedetään se, että noi valmistuneiden rakennushankkeiden määrät on lähtenyt laskuun, niin Q4 lähdetään hieman paremmista lähtökohdista, mutta niin kuin tiedetään, Q4 kysyntä on kuitenkin suhteellisen pehmeätä Q3 verrattuna. Eli sen osalta odotettavissa on, että Q4 vielä haasteita sen osalta, mutta pikkuhiljaa vuokra-asuntotarjonta lähtee tuossa ensi vuoden puolella sitten lisääntyneen muuttoliikkeen myötä esimerkiksi laskemaan. Oikealla puolella meillä on vuokra-ilmoitusten lukumäärät muissa suurissa kaupungeissa ja niin kuin nähdään, uusia huippuja ei siellä enää olla tehty ja vuokra-ilmoitukset on laskenut nätimmin mitä pääkaupunkiseudulla. Tämä näkyy myös sitten esimerkiksi just käyttöasteessa, mutta myös vuokrien kehityksissä. Viime vuosien aikana vuokrien kehityksessä tarina on ollut suhteellisen stabiili, eli pääkaupunkiseudulla vuokrat on kehittynyt absoluuttisesti heikommin mitä sitten muissa suurissa kaupungeissa ja tässä Q3 kehitys on ollut vastaavanlaista. Enkä usko tai odota, että lyhyellä aikavälillä tässä tultaisiin näkemään muutosta.
hyvää kehitystä esimerkiksi Oulussa ja Tampereella, joissa myös käyttöasteet on ollut hyvällä tasolla. Ja just kun käyttöasteet on pysynyt korkealla, niin se on pystynyt muodostamaan noihin vuokriin nousupainetta paremmin, mitä vaikkapa pääkaupunkiseudulla. Aikaisemmin tuli mainittua siitä, että vuokra-asuntojen ja valmistuneiden asuntohankkeiden määrät on lähtenyt laskemaan, mutta niin kuin tiedetään, niin mikroalueella ja erilaisilla projektialueilla on kuitenkin edelleen paljon hankkeita käynnissä ja niitä tulee tässä lyhyellä aikavälillä valmistumaan. Eli tässä karttakuvassa meillä on 100 pinnaa vuokra-asuntotarkoituksen tulevia kerrostaloasuntoja, eli tämä sisältää niin kovan rahan asuntoja kuin myös sitten ARA-kohteita. Esimerkiksi pääkaupunkiseudun projektialueella on edelleen runsaasti kohteita rakenteella ja sieltä tulee mikroaluekohtaisesti vaikuttamaan myös sitten esimerkiksi vuokrien tarkistuksiin. Eli hyvä huomioida se, että tietyllä mikroalueella tarjonta tulee edelleen kasvamaan, kuten esimerkiksi pääkaupunkiseudun raiteiden varsilla. Jos mietitään kiinteistörahastojen viime vuotta ja tätä lyhyttä aikaväliä, niin ollaan oltu historiallisella tasolla tietyllä tavalla, kun lunastuksia on näihin rahastoihin tehty enemmän, mitä uusia merkintöjä on tehty. Tämä on tietenkin osittain seurausta siitä, että tuotot on ollut suorissa kiinteistösijoituksissa suhteellisen heikolla tasolla tässä viime vuosina. Pitkällä aikavälillä ja keskipitkällä aikavälillä tuotot on kuitenkin ollut hyviä, minkä johdosta varmasti tästä rahastoihin lunastukset tulee vähenemään ja merkinnät kasvamaan, mutta se tulee ottaa enemmän vielä hieman aikaa ja kun saadaan tätä markkinaa esimerkiksi noiden arvonnousujen ja myös vuokrien korotuksen kautta hieman parempaa asemaa, niin varmasti tullaan näkemään sitä, että kiinteistörahastojen tulee entisestään virtaamaan rahaa sisään, mutta se tulee ottaa vielä aikaa. Sitten jos mietitään tätä Q3 ja transaktiomarkkinan likviditeettiä, niin paljon on odotuksia ollut siihen, että transaktiovolyymit lähtisi tästä kasvamaan vielä kun epävarmuus on vallinnut ja muutenkin markkina on vielä odottavassa tunnelmissa, niin transaktiovolyymitkaan ei vielä ole lähtenyt tuosta nousuun. Jos mietitään asuntoportfolioiden osalta, niin tämä on edelleen Suomen vaihdetuin sektori ja ulkomaisten sijoittajan osuus on ollut suhteellisen hyvällä tasolla. Fundamentit on edelleen hyvillä paikoilla tulevaisuuden kehitystä varten ja odotettavissa on, että noikin lähtisi tuosta pikkuhiljaa ylöspäin. Vielä kuitenkin odotettavissa tunnelmissa. Tässä oli meikäläisen setti kokonaisuudessaan. Jos jäi kysyttäviä, niin laittakaa ihmeessä tuonne meidän chattiin tulemaan, vastaillaan mielellämme niihin. Ja tosissaan, jos miettii markkinaa ja tämän hetkistä tilannetta ja tulevaisuutta, niin luonnollisesti vastuullisuus on merkittävä osa sitä. Ja tästä aiheesta meille tulee puhumaan meidän Ari. Ja tässäkin kohtaa haluan kiittää ja toivottaa meidän Arin tervetulleeksi. Kiitos Anton. Joo, Ari Taiponen ja Retta Vastuullisuuspalvelut. Ja tulin kertomaan tänään vähän vastuullisuustyön merkityksestä tai vastuullisuustyön kokonaisuudesta ja sen merkityksestä kiinteistön arvoon ja arvovaikutuksesta, joka varmasti on monellakin kiinteistösijoittajalla tällä hetkellä pohdinnan aiheena ja mietinnässä, että no mitä se arvo, miten se näkyy siinä kiinteistöarvossa. Ennen kuin mennään siihen vaikutuksiin, niin voidaan vähän katsoa, että mitä vastuullisuustyö sitten pitää sisällään. Sehän on oikeastaan niin kuin koostuu useista osa-alueista. Voidaan ajatella, että meillä on siellä kovassa ytimessä on ihan se operatiivinen tekeminen, mitä me niissä kiinteistöissä tehdään, energiatehokkuus, päästöjen vähentäminen erinäköisen palveluhankinnan kautta,
jätemäärien, kierrätysasteen tiputtamista. Siellä on todella paljon ihan sellaista operatiivista toimintaa, johon pyritään vaikuttamaan, sitä seurataan ja sieltä kautta päästään sitten saamaan tuloksia siihen, miten vastuullisuus aika usein näyttäytyy tuolla, että se on erinäköistä raportointia ja mittaamista, mutta ydin siellä on kuitenkin se, että meidän pitää pystyä vaikuttamaan niihin asioihin. Vastuullisuustyö läpileikkaa myöskin kiinteistökehitysstrategiaa, investointistrategiaa. Meillä on siellä erinäköiset energiaremontit, sidotaan ylläpidon PTS-suunnitelmiin, että kun meillä tulee vaikka nyt esimerkiksi kaukolämpöpaketin vaihto, niin se on luonnollinen kohta miettiä sitä energiaratkaisua kiinteistössä laajemminkin ja miettiä, että mitä hyötyjä siitä voitaisiin saada energiatehokkuuden kustannusten kannalta, mutta sitten myös tietenkin ihan näiden päästöjen ja asumismukavuuden kautta. Eli läpileikkaa tosi montaa asiaa, mutta sitten tietysti niin kuin miten se vastuullisuus kaikkein useiten näkyy, niin paljon puhutaan EU-taksonomia, taksonomian mukaisuus, jotka on näitä raamituksia, minkä puitteissa vastuullisuustyötä tehdään. Pyritään vaikuttamaan siihen, että me saadaan kiinteistöt taksonomian mukaisiksi eri luokituksiin. Sitoudutaan erinäköisiin energiatehokkuussopimuksiin, on sitten kansallisia tai kansainvälisia. Yksi iso asia, mikä tulee vaikuttaa, on suuryrityksille tuleva CSRD-direktiivi, joka tuo taas uutta vaatimustasoa siihen vastuullisuusraportointiin, minkälaista energiaa me käytetään, mikä on se primääripolttoaine siellä, ja sitten se tuo sinne talouspuolelle. Pitää tuoda taloustietoihin myös vastuullisuus, KPIt ja raportit näkyviin. Ja jottei asia niin kuin yksioikoinen olisi, niin vastuullisuus on sitten totta kai paljon myöskin näiden energia-asioiden ulkopuolella ja päästöasioidenkin ulkopuolella. Siellä on harmaan talouden torjuminen, tunne asiakkaasi, kaikki siihen liittyvä työ, jota tehdään siellä ihan perusarjessa, kun tehdään vuokralaisvalintaa, tehdään palvelutoimittajan valintaa ja niin poispäin. Ehkä sitten itse viimeisenä totesin noista sertifioinneista, joka sitten on niinku tavallaan minun näkökulmasta se hyvin tehdyn vastuullisuustyön huipentuma. Eli me haetaan kiinteistölle sertifikaatti ikään kuin merkiksi siitä, että täällä on tehty asioita energia, ympäristö, asuinmukavuuden, kaiken sen edistämiseksi. Ja ehkä oma tuntuma on tällä hetkellä se, että toi PRIAM-sertifikaatti siellä niin kuin kaikkein yleisin sertifikaatti on, jota tavoitellaan. Ja siinä Suomessa ehkä toi very good-taso on se, mitä ehkä useimmiten lähdetään hakemaan. Leadia tehdään jonkun verran, ehkä enemmän painottuu tuonne toimistotiloihin ja sitten Velli, Joutsenmerkki ja tällaiset, ne on aika paljon pienempiä ja ehkä niin kuin sanotaan minun katsantokannalta ehkä marginaalissa, että kyllä se tuonne Priamiin ja Leadiin painottuu. Ja sitten ehkä ei sovi unohtaa GRESB Global Real Estate Sustainability Benchmark. Siihen aika usein siis kun sijoittaja tekee päätöksen, että sitoutuu vastuullisuusperiaatteisiin, haluaa näyttää ja osoittaa vastuullisuuttaan, ne osallistuu myös sitten tämmöiseen GRESB-raportointiin. Ja se on tietyllä tapaa semmoinen, niin kuin, mä kutsun sitä niin kuin rankingiksi, eräänlainen maailmallista. Ikään kuin tennispelaajat on rankattu, niin samalla tavalla kiinteistösijoittajat rankataan. Ja tuo GRESB pitää mittariston oikeastaan kaikelle vastuullisuustyölle. Oli sitten puhe energiatehokkuudesta, oli biodiversiteetin tukemisesta, oli kyse prosesseista, vastuullisen sijoittamisen periaatteesta, jota mä en tähän nostanut erikseen, koska se on ehkä enemmän siellä niin kuin, ei näy täällä meidän ehkä Retta Managementin työssä niin, mutta sieltäkin se lähtee yleensä liikkeelle, eli rahasto tekee vastuullisen sijoittamisen periaatteiden sitoumuksen. Ja rupeaa tekemään siihen liittyvää raportointia, joka yleensä johtaa sitten siihen, että pitää lähteä jalkauttaa sitä vastuullisuustyötä myös täällä kentällä.
Ja Crespi pisteyttää kaikki nämä oikeastaan ja se, että laitetaan tulokset järjestykseen ja benchmarkataan keskenään niin, että parhaiten pärjänneet saa parhaan arvosanan tietty prosenttiosuus ja siitä eteenpäin sitten jaetaan niin sanotusti palkinnot. Ja sehän johtaa siihen, että samalla suoritteella tänä vuonna ei saa samaa tulosta ensi vuonna, koska muut parantaa. Eli se on sellainen niin kuin jatkuva kisa, joka johtaa tietyllä tapaa siihen, että ensimmäisenä vuosina siellä on niin kuin iso juttu, mitä voit tehdä, mutta sitten seuraavina vuosina pitää mennä enemmän ja enemmän myöskin niihin tai sanotaan niin kuin ehkä pienempiin kokonaisuuksiin ja hakea sitä tehokkuutta siinä raportoinnissa. No sitten jos mietitään toi kiinteistön arvonmuodostukseen, että mitä tämä kaikki nyt tarkoittaa, ehkä varmaan niin kuin sellainen, voisi sanoa, että todella iso pohdinnan kautta, että puhutaan niin sanotusta greeniumista tai lisäarvosta, eli miten voidaanko me niin kuin vihreän kiinteistön varjolla vaikka esimerkiksi nostaa vuokria. Tällä hetkellä niin kuin ei ehkä tue sitä. Se on enemmänkin se, että jos meillä on 2 kiinteistöä, joista toinen voidaan osoittaa markkinoida erityisen vihreänä ja vuokrataso on sama, niin se ohjaa valintaa. Ei ehkä niinkään, että vuokramarkkinassa sä voisit niin kuin pitää korkeampaa vuokratasoa vihreässä kiinteistössä tai vihreäksi todetussa kiinteistössä. Sitten toinen, mitä kautta se vaikuttaa, on taas sitten rahoitettavuus. Eli siis kun kiinteistö on taksonomian mukainen, se saa markkinoilta halvempaa rahoitusta ja niin poispäin. Eli siellä taas EU sekä vapaan markkinan kautta että sitten säännellyn markkinan kautta tukee vihreätä siirtymää hyvinkin voimakkaasti ja voidaan ehkä todeta, että koko ajan enemmän ja enemmän menee siihen suuntaan, eli vaatimuksia nostetaan. Ja jos me nyt lähdetään niin kuin miettimään sitten niin kuin markkinassa, että no mitä siellä niin kuin vaikuttaa, niin tietysti ne isot asiat on kysyntä, alueellinen tarjonta sillä alueella, sijainti, saavutettavuus ja yleensäkin sitten taloustilanne ja sitten sääntelyn myötä tietysti kaavoituksessa voidaan tehdä tiettyjä asioita, mitkä vaatii uudisrakentamisessa esimerkiksi huomioimaan moniakin niin kuin vastuullisuuden alle meneviä asioita. No selvää, mitä kautta se vaikuttaa sitten kiinteistöarvoon. Tämä vastuullisuustyö on siellä operatiivisessa, koska kuten todettiin, niin se energiatehokkuuden nostaminen sekä ihan sen päivittäisen operatiivisen tekemisen kautta tai sitten investointien kautta niin sanotusti energiatehokkuushankkeessa, niissähän lähdetään siitä, että meidän kustannukset laskee, asuinmukavuus paranee, meillä on ennustettavampi energiakäyttö ja silloin se tulee suoraan siihen kassavirtaan tuottavuuteen kiinteistössä, joka nyt tietenkin pystytään sitten selkeästi viemään kiinteistöarvoon. Rahoitus on sitten niin kuin ehkä asia, joka vaihtelee hieman, mutta sielläkin tosiaan porkkanoita rakennetaan kovaa vauhtia ja koko ajan tulee lisää siihen rahoituspuolen helpottamiseen. Ehkä itse näen tässä sellaisen, että aika paljon vielä niin kuin on kuitenkin se, että pitäisi katsoa sieltä niin kuin rakennettua kantaa ja hakea sitä potentiaalia, että ei pelkästään keskitytä siihen, että rakennetaan uusia A- ja B-energialuokan kiinteistöjä, vaan myöskin niin kuin löydetään sitä olemassa olevan kiinteistökannan potentiaalia ja nostetaan niitä ylöspäin ja että siihen rahoitukseen löytyisi vielä ehkä entistä enemmän kannustimia tehdä tällaista kiinteistökehitystä. Toki sitten nämä energiaremontit vastuullisuustyön ohella, niin siellä voidaan niin kuin sanoa niin, että energiaremonttien yhteydessähän korjausvelan määrä yleensä nollataan. Pyritään vähentämään huollon tarvetta ja parantamaan huollettavuutta ja sitten mitikoimaan riskejä, ilmastonmuutosriskit, kiinteistötekniset elinkaareen liittyviä riskejä, eli sieltä sitten niin kuin tulee sitten tämmöistä ylläpidollista
hyötyä, joka voidaan sitten kiinteistöarvoon nostavasti laskea, ja se yleensä näkyy sitten isoiten tuossa niin kuin kiinteistön tekninen parantaminen niin näkyy energialuokassa, ja energialuokka on sellainen, mikä on hyvinkin keskiössä tällä hetkellä tuolla kiinteistösijoittajilla, että voidaan sanoa, että tuolta löytyy kiinteistösijoittajia, jotka lähtee siitä kohdasta, että heitä kiinnostava kiinteistö on A, sillä on BREEAM-sertifikaatti, ja B, sen energialuokka on C tai parempi. Siitä saa jo aika hyvän osviitan, että mikä kiinteistö on markkinassa kysytty. Ja viimeisimpänä ehkä sitten tuo asuinmukavuus, eli vaikka me parannetaan energiatehokkuutta, lähdetään siitä, niin silti kaiken A ja O on saada se vuokralaistyytyväisyys ylös, asuinmukavuus, asukasvaihtuvuutta alas, tukea esteettömyyttä, muuntojoustavuus tietyissä rajoissa, mutta ehkä juurikin se, että asukasvaihtuvuus on hyvinkin tärkeä mittari tuossa onnistumisessa. Et kun me saadaan se kiinteistö toimimaan energiatehokkaasti, niin siellä on yleensä hyvä asua ja niin poispäin. Vuokralaiset viihtyy pidempään. Se, että meillä on suuri vaihtuvuus asiakkuuksissa, vaikka meillä olisi energiakulut alhaiset, niin se kyllä niin kuin näkyy sitten kuitenkin kustannuksissa. Jos vähän laitetaan sitten tuosta niin kuin summausta, että mitä sitten niin kuin pitäisi tehdä ja miten lähteä liikkeelle, niin se järjestys on, otetaan energia ESG-johtaminen kulmaksi, lähestytään sen kautta sitä operatiivista tekemistä, viedään se energian käytön, niin kuin tehokas energian käyttö, tehokas palveluhankinta, päästöajattelu, viedään se ihan päivittäisen tekemiseen, ja ehkä nostan sieltä vielä niin kuin ton jäteasian, että ehkä jätepalvelut on sellainen asia, mikä on myös murroksessa aika isosti, ja itse heitän siihen ajatuksena sellaisen, että meidän pitäisi siirtyä niin kuin ajattelumallista, että me ostamme palvelua, että joku tulee ja vie meidän jätteet pois. Me siirryttäisiin siihen malliin, että me itse asiassa tarjotaan raaka-ainetta eniten tarjoavalle ostajalle. Eli se on niin kuin ajatuskäänne, mikä siellä on tapahtumassa, ja siihen kannattaa muutama hetki käyttää siihen ajatukseen. Strategia, se mitä toki niin kuin kaikki lähtee siitä, että meillä on joku näkemys. Ja kuten sanoin, että se näkemys voi olla yksinkertaisella, että ensin päätetään, että joo, että me halutaan, että meillä on sertifioidut kohteet ja energialuokka joku. No ei hypätä suoraan sertifiointiin tai näin, vaan ensin sitten katsotaan, että no missä ollaan, mitä toimenpiteitä meidän pitää tehdä päästäksemme siihen haluttuun tasoon energialuokissa, haluttuun tasoon sertifioinneissa, jaetaan se jollekin aikajanalle, lyödään targetti sopivan matkan päähän, ruvetaan budjetoimaan investointeja, tehdään tarvittavat investointilaskelmat. Sen jälkeen se on niin kuin kävellään polkua pitkin ja adaptoidaan ja päivitetään tarvittaessa. Ja se viimeinen juttu on sitten se todentaminen, eli siellä tehdään ne ympäristösertifioinnit, todennetaan taksonomian mukaisuus ja sitten harkinnan mukaan mennään GRESB-raportointiin mukaan, tai ainakin tuodaan sinne niin kuin tieto, että nämä kiinteistöt, jos ne vaikka nyt hankitaan tämmöisen GRESB-portfolioon, niin on erittäin hyvin pärjääviä siinä raportoinnissa. Sitä voi käyttää myös benchmarkkina, ei aina tarkoita sitä, että siihen pitää mennä mukaan. No miten me Rettailla tätä käytännössä tehdään? Meidän vastuullisuuspalvelut jakautuu kokonaisuuksiin. Siellä on toi energiajohtamisen palvelut, ja sitten meillä on toi strategian luonti, CO2, EPC roadmappi, puhutaan tällaista. Siinä ehkä juurikin se kulma, että me haetaan kaikkein eniten sellaista optimointia, että millä euromäärällä sä nostat energialuokkaa kaikkein eniten. Sitten ESG-johtaminen, siellä tulee tämä niin kuin tietysti sääntelyn mukainen raportointi, siellä on GRESBit, siellä on CSRD, siellä on päästölaskenta, eli käytännössä se mitä mittaat, siihen voit vaikuttaa, ja sitten siellä tulee myös tuo jätehallinta, jätepalvelujen kilpailuttaminen, kierrätysasteiden seuraaminen ja niin poispäin, joka on kyllä mielenkiintoinen ehkä sellainen kulma, joka on isossa muutoksessa. Ja sitten tavallaan kirsikkana siellä lopussa on sitten sertifioinnit, jotka tehdään siinä kohtaa, kun meillä on nuo pohjat valettu ja
saadaan todistukset ja plakaatit kondikseen sillä tapaa, että me voidaan niin kuin myös todentaa se, että ollaan tehty työ oikein. Ja ehkä juurikin tämä on, mitä haluan niin kuin painottaa tässä, että työjärjestys oikein, että ei hypätä suoraan sinne sertifiointiin ja sitten ihmetellä, että hetkonen ei saatukaan ihan mieleistä tulosta ja tulee tosi kalliiksi investoida ne asiat ja joudutaan tyytymään, vaan lähdetään tuolta ihan niin kuin ruohonjuuritasolta ja tehdään asioita siihen suuntaan pitää mielessä, että siellä sitten lopussa jossain kohtaa se sertifiointi tulee aiheelliseksi. Näin, kiitoksia. Tässä oli minun osalta katsaus vastuullisuuspalveluiden arvovaikutukseen kiinteistössä. Hei, kiitos Ari ja Anton, todella mielenkiintoisia esityksiä. Markkina ei missään nimessä päästä toimijoita helpolla, että tuntuu, että vaatimukset vaan kasvaa ja ehkä tämmöinen niin kuin haasteet siihen niin kuin kannattavan liiketoiminnankin tekemiseen, vaan niin kuin niitä tulee vaan lisää. Ehkä itse asiassa siihen liittyen, niin Ari, kysymys, puhuit siitä arvomäärityksestä, niin miten käytännössä voidaan mitata sitä vastuullisuutta kiinteistön arvossa? Onko se edes mahdollista? Joo, hyvä kysymys. Ehkä asia on juurikin sillä tapaa, että moni sitä tällä hetkellä miettii, mikä se arvovaikutus on. Ja markkina on ehkä aika jakautunut, osa ei niin kuin laske omissa Exceleissään sille sinällään arvoa suoraan. Osa laskee, hajontaa aika paljon, mutta ehkä semmoinen konsensus on olemassa, että tietty semmoinen binäärinen juttu on, että jos sulla ei ole osoittaa, että sä oot näitä vastuullisuusasioita vienyt kiinteistössä eteenpäin ja vähintään voi näyttää, että siinä kiinteistössä on potentiaalia näiden asioiden kulmalta, niin se on sellainen binäärinen valinta, että silloin sä tietyllä tapaa suljet pois tietyn joukon ostajia, jotka ovat lähteneet tähän asiaan ja sitoutuneet siihen. Ennen kaikkea nämä toimijat, jotka tähän CRESP-maailmaan on sitoutunut, niin siellä on aika tärkeää, että ne kaikki kohteet pärjää siinä vertailussa. Niin, just näin, miten säkin sanot. Tällä hetkellä kukaan ei varmaan halua jäädä tuosta vastuullisuusjunasta jälkeen ja varmasti ekana nämä isot instituutit on kiinnostuneet siitä, mutta niin kuin tiedetään, niin mistä ne on kiinnostunut nyt, niin sitten pienemmät toimijat tulee myöhemmin olemaan siitä kiinnostuneita. Varmaan siihen arvomääritykseen niin täytyy just miettiä pienen mutkan kautta, että tietyllä tavalla, jos meitä vaikka toimistoin nopeasti, niin siellä ollaan nähty se, että tällaiset sertifioidut toimistot on kiinnostunut sijoittaja tässä markkinatilanteesta just sen vuoksi, kun siellä on vuokralaiskysyntää. Että tietyllä tavalla just tätä kautta, mutta ei välttämättä näissä asunnoissa ja vielä toi vuokralaiskysyntä ole ihan samalla tasolla. Joo, juuri näin. Ehkä vuokralais, niin toimisto ja tuossa maailmassa, liikekiinteistömaailmassa, niin se on juuri näin, että näillä vuokralaisilla itsellään on oma vastuullisuusraportointi, jossa heillä on omat KPI:t. Ja yksi asia, millä niin kuin varmistat, että saat tulokset, niin on se, että sä vuokrat tilan, joka täyttää omalta osaltaan vaatimukset. Joo, just näin. Ja sitten totta kai mitä muuta tulee itsellä mieleen, niin just se, että mitä viivaalle jää. Eli tosissaan kun lähdetään näihin investointeihin tekemään vastuullisuuteen liittyen, niin jotain energiakustannussäästöä sieltä mahdollisesti voi tulla, niin totta kai ne sitten tietyllä tavalla sitä arvoa kanssa lisää sitten, luo lisää arvoa. Tällaiset tulee itsellä tässä kohtaa mieleen. Joo, kiitos. Toi on kyllä totta. Ja toki nyt kun Antonkin kertoi, että transaktion markkina sinänsä on ollut aika hiljasta, niin toki tämä on yksi ikään kuin hygieniatekijä siinä, että tämmöiset asiat täytyy olla kunnossa, jos aikoo siellä pärjätä. Ehkä asuntopuolella nostaisin vielä sellaisen, että ehkä niin sitä ei ole viety sinne niin vuokralaisten silmien eteen sillä tapaa, että aika harva meistä niin sanotusti alalla toimimattomista tietää, jos tuossa kadulta kysytään, että mikä on Priam ja mitä Priam Very Good tarkoittaa, niin aika harva tietää, mutta kaikki tunnistaa, että auton kulutuslukema on laskennallinen ja pystyy arvioimaan siitä. Eli kiinteistössähän pitäisi myöskin rummuttaa ja viedä sitä silleen, että sinne syntyisi myös sitä sitten niin kuin vuokramarkkinassakin sitä tarvetta. Tuo on tosi mielenkiintoinen nosto. Sä taisit ottaa esityksessä kantaa siihen, että sitä ei välttämättä vuokratasoihin pysty viemään, mutta Anton, ehkä molemmille kysymys, että sanoit siinä, että kun kilpailu on kovaa erityisesti pääkaupunkiseudulla, niin onko toi asia, millä voisi, jos ei ehkä nostaa vuokria, mutta että ainakin lisätä sitä vuokrattavuutta tai sitä kilpailuetua?
että saadaanko. Totta kai se vaatii aika paljon, niin kuin sanoit, että se ei ole tuttu asia ja sitä ei ole tehty ehkä näkyväksi, mutta jos siinä pystytään tai siinä onnistuu, niin olisiko semmoinen asia, joka vaikuttaa? Mahdollisesti tällä hetkellä kilpailuituu toivottavasti tulevaisuudessa sellainen uusi normaali sitten, että totta kai vuokralaiset toivoo pienempiä energiakustannuksia, pienempiä vesimaksuja, turvallisuutta, parempaa sisäilmaa, niin varmasti nämä on sellaisia asioita, mitkä voisi sitä vuokrattavuutta myös tietyllä tavalla lisätä sitten kyllä, ehdottomasti. Kyllä. Joo. Ja ehkä toki vaikuttaa sitten siihen kiinteistön käyttökustannuksiin, sitä kautta ehkä sitten vuokrankorotuspaineisiin. Ja itse asiassa siihen liittyen Antonille kysymys, tämä on aina niin kuin ehkä tähän aikaan vuodesta niin päivän polttavin kysymys on se, että millä indeksitasoilla lähdetään ensi vuoteen ja miten kun asetellaan tavoitevuokratasoja, niin mitä siellä on odotettavissa, että ollaanko vielä viime vuoden kaltaisissa kohtuu maltillisissa toimissa vai onko siellä jo varaa ikään kuin kokeilla? Joo, just näin. Siinä mun esityksessä ihan ensimmäisellä slaidilla olikin kuva kuluttajahintaindeksistä ja sitten vuokrien kehityksestä PK-seudulla ja muualla Suomessa, niin selkeästi nähdään se, että kuluttajahindeksi on painanut menemään siellä omaa vauhtia ja vuokrat on jäänyt siitä valitettavasti tässä markkinatilanteessa jälkeen. Mutta jos mietitään pienen mutkan kautta tähän kysymykseen vastausta, niin varmasti tämä sama trendi, mikä on nyt viime aikoina jatkunut, niin varmasti tulee jatkumaan. Eli tosissaan pääkaupunkiseudulla tarjonta edelleen absoluuttisesti hyvin korkealla tasolla. Varmasti johtaa siihen, että vielä ensi vuonna sitä vuokrien nousupainetta vasta muodostetaan. Eli kun tarjonta tuosta pikkuhiljaa alkaa sulamaan, niin sitä kautta sitä vuokrien nousupainetta alkaa pikkuhiljaa muodostumaan tuonne 26, 27. Silloin sitten voi laittaa vähän enemmän kaasua päälle, mutta uskoisin, että vielä sellainen tietyllä tavalla pehmeys sinne jatkuu, mikä on tässä useamman vuoden vielä jatkunut. Sitten jos mietitään vuokrien kehityksen kannalta näitä voittajia, niin esimerkiksi yksilöiden vuokrakehityksessä Oulu, Tampere on ollut hyvinkin vahvaa. Esimerkiksi Oulussa opiskelijat palannut takaisin Lappiin ja pohjoiseen, niin se näkyy siellä nättinä kehityksenä. Uskon, että näissä lyhyellä aikavälillä tulee olemaan voittajat samoja, mitkä on ollut tässä viime aikoinakin. Mutta niin kuin tiedetään, jokainen business case on uniikki ja varmasti tulee olemaan tässä markkinatilanteessa mikrosijainti ja myös huoneistotyyppi tulee korostumaan näissä vuokrien tarkastuksessa. Eli uskoisin, että samanlainen trendi jatkuu, mitä tuossa viime aikoina ollaan nähty, mutta lyhyellä aikavälillä, mutta sitten pitkällä aikavälillä PK-seutu tulee olemaan hyvinkin vahva, kun tiedetään muuttoliikenne ja muutenkin tämä nykyinen tilanne. Niin fundamentit edelleen hyvinkin vahvasti paikallaan ja ensi vuosi vielä pehmettä siellä, mutta keskipitkällä aikavälillä jopa hyvinkin nättiä vuokrakehitystä luvassa. Näin uskoisin. Joo, se on hyvä kuulla. Mä luulen, että kysynnän ja tarjonnan tasapaino tai sen löytäminen niin on jo kovastikin odotettu asia, erityisesti pääkaupunkiseudulla. Että toivotaan juurikin näin. Hei, mä luulen, että meillä olisi tosi paljon keskusteltua. Tämä on mielenkiintoinen aihe, mutta meillä taitaa olla aika käytetty. Eli kiitos teille puheenvuoroista ja kiitos sille meidän kuulijoille. Tosiaan webinaaritallenne tulee jälkikäteen ja tässä kohtaa niin halutaan toivottaa oikein hyvää päivänjatkoa ja mukavaa loppusyksyä ja talven odotusta. Kiitos, moikka!